Tervetuloa tähän tutoriaaliin. Tässä tutoriaalissa me käydään vähän läpi, miten tietokonetta puretaan, miten se kootaan ja miten sitä puhdistetaan. Tässä mulla on pöydällä joitakin tarvikkeita, työkaluja, mitä tässä projektissa tarvitaan. Tietenkään jos itseltä ei löydy ihan kaikkea, niin joku perus, esimerkiksi tämän paineilmakoneen lisäksi niin voi käyttää esimerkiksi paperia vastaavaa, ei se nyt niin justiinsa ole. Mutta multa tästä, mä nyt näytän vähän mitä tästä multa löytyy, niin päästään sitten alkuun. Eli mulla on tietenkin hanskat, mukavampi käsitellä konetta. Sitten multa löytyy paineilmakone, kätevä laite tietokoneen puhdistuksessa. Sitten löytyy contact cleaneri, elektrocleaneri. Tää on hyvä tietokoneen puhdistamiseen. Tää ei jätä tosiaan rasvasia läikkiä ja saa mukavasti puhdistettua. Sitten löytyy ihan paineilmaan tölkissä. Tää on kätevä, jos ei löydy konetta ihan siihen tarkoitukseen, niin tölkistä myydään paineilmaa. Ja se on sitten ihan kätevää tässä pölyjen siirtämisessä muualle. Sitten löytyy valopuikkoja. Merkillä ei ole mitään väliä. Hyvä pienten paikkojen puhdistukseen. Löytyy lämpötahnaa. Mulla nyt tässä on tämmöistä Noctuan tahnaa. Ihan hyvää kamaa. Ei ole sinänsä merkillä niin väliä. Joissakin lämpötahnissa on vähän erilaisia arvoja. Niitä voi sitten seurailla miten itse tykkää ja katsoa vähän miten se vaikuttaa lämpöihin tietokoneessa, mutta mulla nyt on tämmöistä tahnaa. Sitten mitä me purkamiseen tarvitaan? Mulla on muutama erimallinen meisseli tässä. Ristipäät on yleisimpiä mitä sieltä löytyy. Ja sitten talttapäätäkin tässä on. Riippuu vähän paikasta mitä löytyy. Se selvii sitten kohta, minkälainen se on. En itsekään muista nimittäin. Ja mitä siellä sisältä löytyy. Ja sit multa löytyy kärkipihdit. Kätevä varsinkin jos ei ole kynsiä, millä ottaa noita johtojen päästä kiinni, niin pihdeillä saa hyvin kiinni sieltä. Ei siinä sen ihmeisempää. Lähdetään hommiin. Tää nyt on silleen, mulla on täältä osia niin kun jotkut osat säilyy niin kun pitkäänkin. Mulla on tää mun tuuletin tässä Noctualta sekin. Se on niin kun lähemmäs 10 vuotta tulee nyt sille tuulettimelle. Ihan hyvä tuuletin. Sinänsä mitään ihmeistä siinä. Nää on sellaisia osia, kun kerralla ostaa hyvän, niin sitä ei tarvitse vaihtaa. Onhan se äänekäs, mutta se hoitaa hommansa. Ja sitten mitäs muuta? Muut on niin kuin pari vuotta sitten aika lailla vaihdettu. Kotelo, emolevy, kammat vaihdettu pari vuotta sitten. Näytön ohjaan. Yksi mikä on kans vähän pitempään säilynyt. Mulla on täällä löytyy virtalähde. Siinäkin on se juttu, että kerralla kun ostaa semmosen hyvän, semmosen missä on niin kuin reilusti sitä tehoa, niin sillä pärjää sitten vähän pitempään, niin sitä ei tarvitse ihan heti vaihtaa. Mut joo, lähdetään ihmettelemään.
Ja tosiaan niin kuin tässä operaation aikana kannattaa ottaa kuvia sieltä, mistä on ottanut niistä ruuveja, ettei ne sitten huku matkan varrella. Näytöohjain. Sellainen Asuksen näytönohjain. Tää oli tosiaan tää Radeon RX 5600 Rock Strike Edition. Ihan hyvä. Pelit on pyörinyt ihan hyvin. Ei sinänsä mitään valittamista. Kuten näkyy vähän heikosti tosta kuvasta, mutta erittäin pölyinen. Otetaan se nyt tosta noin sivuun. Muistetaan, että mihin meni mikäkin. Joo, tää näyttää olevan ihan hyvin täällä kaikki. Siellä tosiaan näkyy emolevy. Tässä nyt tässä videossa ei ihan hirveästi paneuduta, että mitä nämä on. Että se idea tässä on niin kuin enemmänkin se purkaminen, kokoaminen ja puhdistaminen. Mutta tää emolevy on nyt tosiaan Asuksen Rock Strike Zeta 490E Gaming. Mä en tiedä nyt, laitanko mä johonkin nyt ylös näitä, että mitä nää on, mutta näistä selvii sitten, mutta ei ihan hirveästi paneuduta näihin nyt. Otetaan tätä tuuletinta pois tästä. Tää lähtee ihan mukavasti tolleen noin. Ja tässä nyt tosiaan otetaan kärkipihdi käyttöön. Miltäs näyttää? Sopivan likan. Se on ihan hyvä nyt tälleen näin vihdoinkin puhdistaa tää. Joo. Noctua. Hyvä merkki. Ei ollut mitään valittamista. Kaikki Noctuan tuotteet mitä mulla on ollut, niin hyvin pelittänyt. On sitten tietenkin jotain muitakin hyviä merkkejä, mistä mulla ei pitäkään kokemusta, mutta tää nyt ihan paino. Tää lähtee tästä kivasti. Noin, katsotaan miltä se näyttää sieltä. Se vielä tosta vielä kiinni. Joo, siellä on tahnaa hyvin. Ei sinänsä mitään. Taitaa olla vielä Noctuan tahnaa tääkin, et sinänsä ihan fine. Erittäin likainen. Et tos näkyy hyvin kuvas. Kyllä tää ihan tarpeeseen tuli tää projekti tässä. Luetaan sekin sivuun. Katsotaan täältä. Prosessori. Tää on tää i9-sarjan Intelin prosessori. Ei sinänsä siitäkään ihmeellistä. Muistikammat. Mulla on kahta eri merkkiä täällä. Sinänsä sillä nyt niin justiinsa on mitä muistikampoja siellä yhdistelee. Aika hyvin ne pystyy niinku toimimaan yhdessä. Suunnilleen samaa tai semmoista samaa sarjaa kun ostaa, niin samaa tyyppiä ostaa, niin ihan hyvin pelittää. Ei siinäkään sen ihmeisempää. Otetaan piuhaa irti. Katsotaan, saadaanko me se nyt pois sieltä. Noin. Se lähti
lähtis. Nyt se on tuolta etupaneelista vielä kiinni. Joo. Oho. Sehän on pölyinen. Noin, laitetaanpa se syrjään myös. No niin, me ollaan päästy ihan sisuksiin asti. Tuulettimet pölyset. Jaha, mikäs tää tämmönen suodatin täällä on? Se on pölyinen suodatin. Se on. Sitten päästään siihen vaiheeseen, missä päästään testailemaan vähän tätä puhdistusta. Mulla tosiaan löytyy näitä suodattimia, jotka on erittäin likaisia. Katsotaan mitä tää sanoo. Mä nyt sillain... Niin, no katsotaan. Käydään vähän sisuttaa läpi ylimmäiset pölyt sieltä. Tää on hyvä, mulla on vielä nää kalvot tässä päällä. Se on hyvä tää projektiin. Noin, sit käännetään toistepäin. Mun täytyy varmaan jotain vähän kattoo, miten mä saan tästä silleen niin kuin siedettävän kuulosen tästä projektista. Tää nyt todennäköisesti toi tuuletin tossa paineilmakone siinä vähän valittelee. Niin katsotaan miten me tästä saatais. No niin, käydään vähän tosta läpi isoimmat liat sieltä. Sen verran likainen täytyy ihan paperi ottaa siitä pyyhkästä. Kivasti lika pois. No, hyvältä näyttää sieltä. Katsotaas vähän tosta.
sehän näyttää jo ihan puhtaalta. Se ei hirveästi tarvinnut. Puhas vähän tuolla koneella. Käydään vielä nopeasti läpi tosta noi välit. Joo. Hyvää tulee. Sitten seuraava projekti. Joo, mä nyt en varmaan ihan kaikki. Mäkään nää on niin likaiset, mäkään tos ikkunalla puhdistamassa ne. Joo, ja näistä tosiaan, kun nää on niin pölyiset nää suodattimet, niin kannattaa puhaltaa poispäin tietokoneesta pihalle vastaavaa. Se niin justiinsa on, mutta kuitenkin sama prosessorijäähdyttimellä. Se on aika pölyinen. Noniin, sehän näyttää hyvältä. Ainut mikä siellä on vielä tuota vanhaa lämpötahnaa. Siihen me tarvitaan tuosta contact cleaneri. Supsautetaan sitä vähän sinne. Otetaan vanapuikko. Tai kaksikin. Otetaan sieltä sitä pois. Vanhat lämpötahnat pois, hyvin lähtee. Noin, nyt se kiiltää. Nyt kelpaa laittaa uudet tahnat siihen. Dodi! Tää on tosiaan aika likainen. Ei sii. Otetaan suurimmat pölyt pois. Sitten prosessorista ylimääräiset lämpötahnat pois. Ei siinäkään sen ihmeisempää. Pieni supsautus ja pyyhkäisy. Noin, se tulee iloisesti sieltä pois. Täytyy vähän vielä laittaa puhdistusainetta siihen. Noin. Noin. Nyt se kiiltää. Se on hyvä siinä. Sitten aletaan kokoamishomma. Ei tässä sen kokoamisessa sen ihmeisempää oo. No, katsotaan miten se tossa näkyy. Laitetaan emolevy ensimmäisenä sinne.
päin sinne. Katsotaan sinne kohdilleen. Se on aika lailla hyvä siinä. Tai se on täältä kiinni. Noin, se näyttää hyvältä. Joo. Sitten laitetaan ruuveja kiinni. Noin. Ja se oli viimeinen, mikä laitetaan sen. Viimeinen ruuvi, mikä laitetaan emolevyyn. Sitten seuraavaksi. Meillä on näytön ohjain. Sitä ei ole vielä puhdistettu. Sen mä puhdistan kameran ulkopuolella, ettei hirveästi häirinyt. Ja sit mä... Noin, kyllä nyt kelpaa, nyt kiiltää. Ei muuta kuin laitetaan se paikoilleen. Noin. Sitten laitetaan tää kiinni. Laitetaan näytönohjaan kiinni, ettei pääse karkuun. Sitten vielä toinen tosta. Joo, siellä oot oikea. Sitten ruvetaan johdotuksia miettimään, mikä on kaikkein fiksuin reitti laittaa piuhoja. Eli käännetään kone toistepäin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Noin. Siinä. Näkyyköhän se? Nää tosiaan on aika sekaisin täällä, mutta se selvitetään nyt. Eli katsotaan miten tää on kaikkein fiksuin lähtee selvitteleen. Täällä on tosiaan mun kovalevy. Näkyy vähän huonosti tossa, mutta sieltä löytyy virtalähde. Eikä siinäkään nyt senänsä sen ihmeisempää oo. Täällä nyt on tosi vähän sitä tilaa, missä työskennellä. Mut sillä nyt ei voi mitään. Tehdään se mitä pystytään. Ja ei yhtään sen enempää. Joo, eli aloitetaan tällä. Noin. Siihen ja siihen. Tää menee tosta välistä. Se on hyvin siinä. Sitten meiltä löytyy nämä. Täytyy katsoa vähän miten me saatais ne fiksusti. Se on tietenkin
tosta laitetaan. Se on yksi vaihtoehto tosta, se menee tänne. Sitten tietenkin täältä. Laitetaan tosta, se on se lyhin reitti. Otetaan tää vielä tästä auki. Vaan. No. Ja. Laitetaan tarra kiinni. No. Ja. Sieltä kans. Noin. Sitten seuraava kohta. Me löydetään täältä. Kolme. Joo. Nämä sidotaan vielä tästä. Nämä tulee täältä. Tää tietenkin riippuu vähän, että minkälainen kotelo on, että mistä ne saa laitettua, mutta tässä kotelossa on täällä takana hyvin tilaa, tai no hyvin ja hyvin, mutta jonkin verran tilaa, niin täältä saadaan sitten laitettua. Tietenkään tässä nyt silleen niin hirveet juttu on, vaikka tätä nyt vähän jäisi repsottamaan johonkin nurkkaan, josta on omaan käyttöön tää tietokone. Mut silleen niin jos asiakaskäyttöön lähtee tekemään, niin sitten täytyy olla vähän tarkempi, koska joillakin on vähän erilaiset standardit. Esimerkiksi silleen tää on. Sehän niinku ei suoritukseen ei vaikuta se, että miten ne johdot täällä on, kunhan ne nyt menee oikeille paikoille. Sillain. Se on siinä se ideana. Tietenkin, että onhan se niinku hyvä, jos se näyttää hyvältä, mutta ei sitä aina saa just niin täydelliseksi kuin haluaisi, mutta tekee sen mikä pystyy. Noin. Ja se menee sieltä ali. Noin. Sitten täällä on vielä nämä. Nämä kaksi me laitetaan menee täältä. Mihin kohtaan ne menee sieltä? Ne menee suunnilleen tosta välistä. Joo. Laitetaan tuolta mennään. Eli otetaan tämä tästä. Saadaan ne näyttämään kauniilta.
se piuhat tästä. Otetaan ne hyvin. Ne siitä tuolta noin hyvin. Ne näyttää olevan hyvin siinä. Noin. Ja noin. Noin. Kaapelit on kohdillaan. Hyvältä näyttää. Ei siis sen ihmeisempää. Silleen nyt ei... Siitä tuli ihan hyvän näköinen loppujen lopuksi. Joo, katsotaan nyt, että kaikki on vielä siellä. Jeps. Noin. Sitten laitetaan kansi kiinni. Hyvältä näyttää. Ei siinä. Sitten käännetään toistepäin. Laitetaan täältä kansi kiinni. Käännetään toistepäin. No niin, sit päästään laittamaan johtoja kiinni. Laitetaan tuonne näytön ohjaan. Se nyt on helppo. Se menee siihen. Katsotaan näitä paikat näille kuntoon. Sinä menet siihen. No, se on paikoillaan. No, se meni siihen.
piuhoista. Prossulle virta siitä. Tero kesken. Päästään prossujäähdyttimen laittoon. Eli tässä vaiheessa me lisätään lämpötahnaa sinne. Eli se ideahan tässä lämpötahnassa on se, että lämpö siirtyy sitä prossusta sinne prossujäähdyttimeen. Ei tää nyt sinänsä niin kummosto, mutta laitetaan semmoinen niin pikkainen pieni nokare sitä tohon. Noin. Se on hyvä. Mä en tiedä miten sitä näkyy siinä. Mut joo, sitä ei ihan hirveästi tarvii laittaa. Ja sitä jää sitten myöhemmille käyttökerroille myös. Jos jostain syystä tarvii avata sitä. Laitetaan sinne. No. Ja tosiaan ennen kuin me laitetaan tätä tänne paikoilleen, niin siinä täytyy muistaa se, että puhdistaa hyvin ne kosketuspinnat ennen kuin lisää sitä uutta tahnaa sinne, lämpötahnaa sinne peliin. Ja tässä kiristyksessä sen verran, että molempia puolia tasaisesti ja ei hampaat irvessä. Silleen, että se on sopivan kireä, mutta ei liian kireä. Se, että jos se menee liian kireelle, niin sitten tulee taas ongelmia. Se ei välttämättä puuttaa se tietokone, tai sitten siinä tulee jonkinlaisia muita probleemia. Mut aika hyvin näissä on se, että ne ei anna edes kiristää liian kireelle sitä. Silleen sopivasti kiristää. Ja sit siinä se, että jos se ei tosiaan puuttaa ja se antaa jotain häiriöilmoitusta, se on yksi paikka, missä se vika saattaa olla. Se saattaa olla just siitä, että sä oot kiristänyt liikaa
Ei se sinänsä sen ihmeisempää. Se menee se sitten se vähän löysyttää sitä tai kiristää lisää tai niin sillain. Mut joo, sit laitetaan tuulettimet paikoilleen. Ja se ideahan tässä on se, että se ilma virtaa koko sen laitteen läpi. Että se jäähdyttää sitä. Ei se silleen niin ihmeellinen oo. Mut joo. Et se on yleisesti se, se ottoilma tulisi täältä edestä päin ja se lähtöilma lähtisi takapäin, mutta tilannekohtaisesti se, että mikä omaan viritelmään se kaikkein paras on. Laitetaan nämä. Noin. Se on siinä. Seuraava. Noin. Se on hyvin, se katsotaan, että johdot on hyvin eikä ne kiristä mistään. Hyvä, hyvältä näyttää. Sitten ei muuta kuin johdot kiinni. Noin. Ja seuraava johto vielä siitä. Ja se olikin sitten viimeinen piuha, mitä tähän projektiin tarvittiin laittaa kiinni. Ja tietenkin, että jos on laittanut oikeisiin paikkoihin, niin ei ole mitään ongelmaa sen suhteen. No, sitten tietenkin, jos laittaa väärin paikkoihin, niin saattaa tulla vikailmoituksia ja sitten niitä onkin vähän mielenkiintoisempi selvitellä. Laitetaan ne johdot tosta hyvin, että ne ei ole ihan siinä roiku. Hyvältä näyttää. Katsotaan, että se on hyvin siinä. Tuntuu olevan. Kaikki on kunnossa. Sitten seuraavaksi ruvetaan laittamaan suodattimia paikoilleen. Me puhdistettiin ne aikaisemmin tässä. Siinä ei sinänsä sen ihmeisempää ole. Katsotaan vaan mihin ne menee ne suodattimet. Joo, eli tänne menee yksi eteen. Päälle. Noin. Ja sitten seuraava. Meneekin tänne alle. Joo. Näin se meni. Noin. Ne on siinä. Laitetaan loput kasaan. Ja päästään testailemaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Mulla on nyt uusi mikrofoni, paremmin kameran kuvakulma, ei tärise, tai pöytä tärise, kameran kuva ei tärise. Miten äänenlaatu? Täytyykö katsoa vähän paikkaa mikrofonille parempaa? Ja miten sitten